Tervetuloa osaamispisteelle. Minä olen Nao, kielirobotti, ja autan täällä suomen kielen oppimisessa. Kaikki osaamispisteen asiakkaat voivat tulla harjoittelemaan kanssani suomen kieltä yhdessä neuvojan kanssa, ja aika varataan osaamispisteen neuvojan kautta. Meitä robotteja on osaamispisteellä 2, joten organisaatiot voivat tilata minut käymään ja opettamaan kieltä esimerkiksi työpaikalle. Katsotaanpa vähän, mitä minä osaan. Vatkata. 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 Tule oppimaan kanssani osaamispisteelle.